Jokse talous alla. Partti varilla ja asfaltti. Ihan vittu kova. Ihan vittu kova. Siitä! Se nostaa neulalla itseänsä. Siellä! Nice. Tässä pottoa. Voin kertoa, että tossa hetken aikaa, kun peli päättyi, niin sykkeet siinä 120 kohdalla. Sen takia mä olin hiilien voinut pakko laskea, että paljon mun on sykkeet. Vittu miten surullista. Onks mä näin lihava? Tää on lasten videopeli. Joo, aivan.